No niin, moro vaan kaikille. Tänään puhutaan taas vähän rahanteosta ja se on erittäin helppoa. Nimittäin mulla on teille erittäin hyvä ratkaisu siihen, miten te voitte tehdä passiivisesti rahaa. Sillä vaan te voitte nukkua, te voitte pelata, te voitte tehdä ihan mitä vaan tehdä koneella. Ja nyt mä näytän ja kerron teille vähän kryptomainaamisesta. Kyllä, täällä on sivu, mitä me käytetään nyt tässä. Tuolla noin tulee Shiba Coinia, Bitcoinia, Litecoinia, Dogecoinia ja sitä rataa. Tämä on paras tapa tällä hetkellä tehdä passiivisesti kryptovaluuttaa. Ja näitä on useampi tapa, mitä sä voit tehdä tätä hommaa. Mä tuun paljastaa teille tänään salaisuuden, jota moni ei tiedä. Tämä sivu on tällä hetkellä yksi parhaimmista. Mä voin itse asiassa näyttää teille yhden toisenkin sivun, jota mä itse olen nyt jo muutaman viikon tässä käyttänyt. Kunhan mä vain löydän sen täältä mun arkistoista. Mihinköhän mä laitoin sen? Jaa. Mihinköhän ihmeeseen mä nyt laitoin sen? Tosiaan on useampi sivu. Tää on yksi, Blucher. Laitan teille linkinkin sinne. Ja linkkiä käyttämällä te tuotte meikäläistä 2 sentillä. Toinen softa on Unmineable, mihin mä tulen heittää kanssa teille vähän linkkiä ja refukoodia, että työ saatte. Ja tää on toinen Cointrilli. Tätä on jo muutamat nostot tehnyt. Sieltä tulee Doge, Zcashi, Bitcoini, Bitcoin Cashi, Ethereumia, Ripple, Stellari, Tronia ja Dashia. Ja noin. Nämä on ihan älyttömän hyviä sivuja. Itse tykkään. Ja sittenhän on CryptoTabi kanssa yksi, se on ihan sovellus. Ja CryptoTabissa on itse asiassa hyvä puoli se, että sä voit vaan kirjaimesti katsoa leffoja, YouTubea, selata vaan internettiin ja sä teet bitcoinin. Ja kaikki tää on aivan ilmasta. Siis 100% ilmasta. Teidän ei täydy investoida yhtään. Teidän ei tarvii ostaa mitään kalliita laitteita tai mitään sellaista. Te vaan teette näihin käyttäjät, että mun linkkien kautta teette käyttäjät. Boom, te alatte tekemään rahaa. Jos teet kiinnostaa tällaiset videot, pistä se peukku ylöspäin. Käy tsekkaa nää. Käy testaa. Mä droppaan teille kaikkiin näihin linkit. Ei muuta kuin hei. Peace!